Yeah. Näin se menee, baby. DJ Pepe, baby. Yes. Meni joku nenäkarva. Yeah, DJ P to the P to the O. Yeah, yeah. Rudolf, Tex-Mex, Billy Farkku, trendsetteri, funky est bestselleri. Ja vaikka joku näyttäis babyfacelle sentteri, niin mä silti käskis ketään painu helvettiin. Koska voittaja on helppo hymyillä, vaikka koko muu maailma on tylynä ja keskisormi pystyssä. Koska mut on kutsuttu siunaamaan, eikä mua saes mana, vaikka mulla on 1500 piuhalla. Joo, terveiset vaan kepele, ei tarvi mut kun katto myyntiluku, niin aletaan kumpikin repele. Ja suu pielet pysy virneessä, koska myyntiluvut on viisi. Ja paskat nyt liitestä. Ja se levy arvosteli ja tähdistöis. Se kuunteli väärän levy, mutta se olisi mennyt pähkinöin. Toisin kuin Yle X on ohjelmapäällikkö, se sanoi, että heidän kanavansa ei ota kantaa. Sen takia et löydä Rudolfin soittolistas, koska mä oon sitä skitsoa gospel propagandaa. Ne varmaan halusit, että mä oisin hiljaa, koska kun mä kerron nää hyvät uutiset, niin ne suunnilleen tilta. Mut ne ei taida kasnaa jätä, et Jeesus on tulos lavalle. Se lähetti mut edet haipaamaan, joten jos mitenkään voisin ehdottaa. Ylös ja tee jotain. Se on siis Pepe ja Rudolf. On suutta matskut tulos koko ajan vaihees. Mut mitä saa ulos? Tai voisko synty paremminkin? Pepe ja Rudolf, Helsingin Thunder King. Se on siis Pepe ja Rudolf. Suutta shettin tulos koko ajan etenee. Mut mitä saa ulos? Mä jotain sulle voisin ehdottaa. Ylös tee jotain. Yes, Fox. Se on numero uno, vanha pika Rudolf. Mä etin mukava mama, joka usko Jumalan sana. Ja valmis jatka suku, ettei räppärit kuole sukupuuttoon. Me ollaan rappidinosauruksi. Kuulun niihin nuorisorippisiin, jotka uskoo vielä ihmeisiin. Tyytyväinen itteeni, enkä halu enää ihanoida mitään rappistatusta. Niin kuin silloin, kun rappattiin freestyle kadulla. Mut mä valmisen roolit feida, samoin kaiken rappiskeida. Mä pelkäsin, et mä menetän mun kasvun. Pitäis Suomen mestari mainetta puolusta. Mut nyt joku meksikolaiset luovuttaa, kun on ruostees freestylit ja liikaa hypeä. Mä annan papukka ja meri ja erikoismaininet funkies ja lifesaveri. Sekä tieteskin Jeesus, koska se on mun personal traineri. Ja kaikki, jotka tukenut, mä pidän arvossa. Mois lupa maksaa sakot, jos joku jää kiinni Rudolf tarroista. Tätä kannattaa promotoida. Mä tiedän, miten mä voisin tätä parhaiten kuvailla. Tää semmos, mitä jengi ei pysty sulata, eikä kuunnella uskalla, koska ne pelkää, et ne uskallurahtaa. Hyvin yli positiivista tyylivoittajien musiikin. Mä myyhälle ja hyvälle mun aamisviiksi. Silti karvat vois kasvaa paremminkin. Tanssi Anthe, Pepe ja Rudolf, yes. Helsingin Thunder King. Yes. Pepe ja Rudolf, se suutta matskuu tulos koko ajan vaihees, mut mitä saada ulos? Tää vois kyllä synty paremminkin. Pepe ja Rudolf, Helsingin Thunder King. Yes. Pepe ja Rudolf, se suutta setin tulos koko ajan etenee, mut mitä saada ulos? Jos mä jotain sulle voisin ehdottaa, nouse ylös, ylös ja tee jotain. Pepe ja P.